Olisiko siinä? Ei, tää on vähän enemmän. Eikö se on niinkun... Ei, nää on aika samalla. Eikö se pidä semmonen olla semmonen, missä on kuminauha siinä välissä sille? Koulutavarat on aina hyväksi. Se on taas semmonen. Eikö tuossa on niitä? On. Joo, just tämmönen. Paljon sitä maksaa? Missä se on kyse? Just se hinta tästä. Mutta eikö nää aika lailla... Ei ne voi kyllä paljon joka maksaa. No niin, en tiedä kyllä. No ei voi paljon maksaa. Ollaan nyt sitten tän kerran. 293 euroa. Ei oo paha. Ei. Vaikka on mulla kyllä kansio, vois kansiota ollutkin, mutta samahan nyt on ostaa ihan uusi. Kerralla hyvä. Mitäs muuta? Eikä muuta. Kyllä niin, yks kahtis. Siinä. Permometit. Mä en tiedä, tarvitsenko me. Tänään just piti kysyä kynnä. Tai me... Niin. Kyllähän niitä löytyy. Ei kai sitten muuta. Ajaa, me jotain kata. Tos kato, siinä on se... Virtsi. Otat sekin. Itäkin. No, maksat sen miu. En. Olis niin kiitollinen. En. Joo, oo. On sen verran paljon kalustoja maraa käytössä. Niin. Paljonhan niistä voisi ottaa lainaa. Niin. Mitäs? Tuo tonni ensi kertaa kalustoja ja masa havin tässä. Niin. Kyllä. Ei mitään helmiä. Kunnollinen paksutus. Täällä ei tästä olla niitä. Ei kun on. Tuolla takana. Maksaa 5 euroa tämmönen. Uskotko tälläni? Aikoinaan ostin näitä, niin yllättävän kalliita. Ei oo kalliita mitään lyijyt. Paljon sinne muuta on? Mun on lyijy täyty. Joo. Mulla on kyllä kyniä niin paljon, että aika turhalta tuntuu kyllä ostaa sille. Mietit, että tarvii erityisesti mihinkään. Itellä voisi ottaa. Täällä okei, sillä elektroniikkatarvikkeihin ei, mutta... No teippiä voisi kyllä ostaa. Se on yksi juttu, mutta... Meillä on hyvä teippiä ja kansioita ja silleen, että... Mikäs siinä? Tämähän on helvetin hyvä. Paljonko häntä hintaa on? No. Nyt levis kaikki. Joo. Levisi kaikki. Tossa on tarrapapereita. Niitäkin kun mulla on jo. Eikä täällä on niinku... Tarvitse, ei. Kato. Tässä kynissä niinku näkyy, että se on niinku... tuossa. 0.5 tarvitsee. Täällä on 0. Tai kun 0.... Tarvitsee lyijy vai kynnä? Lyijy, niinku täyte. 0.7. Niin. Kato, näissä jokaisessa on. Siinä on muitakin. 0.5. Nelonen. Aha. Vitonen. Mitä tuossa? 0.7. Aha, se on siinä. Se on kalliimpaa. No, kato ite tästä, niin kun on hämärä on kyllä. Mm. HB. No ei jotenkin hirveästi. Eikö näillä teippiä. Teippi on aina hyväksi, me teipata kaikki. Ei kai myöhemmin. Mutta eiköhän sitä ollut tässä. Oli. Let's go. Oh. Mutta varmaan joku kassi näille ottaa vai? Semmosia. Tarvitsi pussia? Joo, osa siihen mukaan. Ai niin, se korttikin. Tuo. 5,80. Sulla oli opiskelija. Joo. Jees, kyllä. Kiitos. Joo. Joo, kiitos. Noin, ole hyvä.
Ole hyvä. Niin, moikka. Ja näin.